Smartbox. Fiksu tapa lähettää tai noutaa tavaroita automaatin avulla. Ja QR-koodilla nouto tapahtuu hygienisesti ja turvallisesti. Smartbox voidaan liittää erilaisiin järjestelmiin ja rajapintoihin. Näin parannat palvelukokonaisuutta. Smartbox-automaatti räätälöityy. Niistä voidaan tehdä eri muotoisia ja kokoisia. Tyylikkäästi teipattuna automaatti toimii samalla yrityksen tai palvelun mainoksena. Automaatteja voidaan laajentaa jälkeenpäin. Smartbox Cloud -etähallintapalvelun kautta on mahdollista seurata asiakastyytyväisyyttä ja muokata asiakkaille lähteviä viestejä. Voit liittää noutoviestiin oman linkin ohjeita tai lisämyyntiä varten. Smartboxiin voi liittää verkkomaksuominaisuuden tai maksupäätteen. Smartboxin avulla vältät jonottamista sekä ruuhkia ja tehostat henkilöresurssien käyttöä ja jatkat palveluaikaa 24/7. Smartbox.fi